vähän isot. Seurassamme avar luonto ja Nurmijärven siilikaksoset taistelussa. Vanhempi perääntyy. Se on varmaankin mies. Ja tämä on nuori naaras, joka on päättänyt, että minuahan ei komennella. Minun ei tarvitse edes ähistää. Saanko se rauhalliseksi olla leipäpalasella? Mä luulen, että tää on vihanen, kun sen Niin se on. reviirille on tullut. Niin, mutta toi toinen ei 5 veisaa siitä. Se käy päälle kuin yleinen syyttäjä. Kohta se hyökkää tullut ihan varmaan johon alta. Tai sit se sai äsken niin kovan osuman tossa tyrmäyksessä, että hän toipuu siellä hetken. Tuommoista ääntä se piti silloin se yksi siilikuu. Maija meni haravoimaan hänen Kokeeko hän tämän mustan lampaan sänkyä. sukkana? Ei ne ole sitä kiinnittänyt siihen huomiota.